Mulla on vastuut, fuck noist laskuut, maksoin Fox-systeemi, sun plääni mä paskoin. Omin säännöin, oma reitti, duunannut niin paljon ihan kuullasten leikkii, Onpa komia sää. Ai saatana, kato manki. Ai mikä vitun lohko täällä roikkoo. Oh saatana. Oho. No niin, moro kaikille ja tästä meillä olisi nyt tarkoitus saatana joskus vielä saada toimiva manki. Kilvellinen ja liikkuvakin. Elikkä kunto on nyt tämä, että ostin eilen 2,5 saalla. Innostuin vähän tosta huuottamisesta ja se sitten leiposi kiinni oikeastaan sillä lailla, että eka siltä mahti tuo lohko kokonaan paskaksi. Ja halavalla sain. Ajattelin, että jos sitä nyt saisi vielä projektoitua ihan toimivan ja sillä, että myys vielä voitolla poiskin. Niin tästä nyt alkaa niinkö sarja tämän paskan laittamisesta. Meillä löytyy 110 lifaani erinomaisessa kunnossa. Siellä on kytkin puoli puristuksiakin. Meillä on kampuraa tosta katkesi eilen. Mutta joo, eiköhän aleta purkamaan. Elikkä nyt kun aletaan kattelee, mitähän osia tästä niinkö sitten sais jäähän, niin no oikeastaan ainoaksi hyväkuntoiseksi tästä jää tuo tanko, koko lamppusysteemi, lampunkopat, keula. Plus 8-reikäisiä mä en oo laittamassa, tähän oli suunnitelmissa, mutta nämä on vielä hyväkuntoiset, vaikka se on vähän mitä on. Penkki heivataan vittuun, kone heivataan vittuun, runko heivataan vittuun. Iskarit näyttää tältä. En tiedä sitten, jos näistäkin sais vielä joskus niinkö maalattua. Hyvät iskarithan nää on. Vaikka toisella puolella ei oo puslaa ollenkaan, mutta jospa me näistä vielä saatais maalattua hyvät. Koko pyörä ihan kokonaan projektin kumit vaihtoo. Kone helvettiin. Sitä voi vielä käyttää. Siinä on tommonen kuoppa niinkö stuntteja varten. Kaikki gripit vaihtoon. Kaasarin me säilyttää. Se on imukaula eilen hajos. Mutta kaasari on 19 PC. Tähän on tulossa 7-kokoinen yläkerta ja 50 alakerta uusi. Tuo kaasari on oikein hyvä siihen. Mutta joo. Tää aletaan ottaa osia irti. Niin mä sit kans tiedätkö nää sähköt on ihan vittu öljyssä ja kaiken maailman jutussa. Täältä lensi vähän joka suunnasta öljyä eilen. Mä voin tähän laittaa video siitä, kun se leikkas kiinni, mutta kaasari. Se on saatana. Se on jumissa. On. Nyt se pyörät. Oli vähän ongelmia tän kanssa. Se siitä pyörähti. Ei, mitä täälläkin on öljyä. Ei perse. Ei kyllä, ei hyvältä näytä, mutta 250 mankiksi. Mitäpä tästä nyt voi odottaa. Sinne vielä jousiveksi. Ja sitten toi korkki.
Ei saatana. Vittu! Sekin nyt saatana siilenjousi. Kamppailun jälkeen. Vittu mikä voiskirkki. Hetken kamppailun jälkeen meillä on kaasari. Ja se nyt on aivan paskane. Tän vois melkein ultra äänipesurissa käy. Vittu! Hetken kamppailun jälkeen meillä on kaasari. Tää on jostain syystä. Tää imukaulakin on ihan väliä. Ai se on näköjään. Joo, siinä on syy. Joo. Kaasari on nyt pöydällä. Ja ottaa tankkia sit seuraavaksi. Tankkihan meillä ei oo näkyväänkö. Nippu siteellä kiinni. Voi vittu. On ollut asentajat. Joo. Lähtisikö se vaan? Nostapa se tosta. Oota. Perkele. Tuo on yksi terä. Ei. Joo, oli ite asentaja, aika kotarimies. Tuli avustaa. Nyt meillä on tuollainen alakauttonen. Tuolta otin sen. Oi, ei se lähtenytkään. Nippu sitten irti. Pitää ottaa penkki pois. Yeah, let's asenneta. We have the other iskari and the fucking penkki and now we take the motherfucking nigga. Eiku siis vittu tankki. And this is very well kiinni tuu. Täällä on intensiivinen tappelu. Me sääjettiin hiljaa. Me sääjettiin Elkun mankia vähän. Ja nyt on niinkö lopputulos, että minun manki on täällä. Oi vittu sitä valoa. Oi vittu! Lopputulos on, että täällä on minun manki nyt. Vittu mikään romu. No, hiljaa. Totta. Saatana! Aivan kauhea, mutta sitten seuraavassa videossa maalaillaan osat ja joo, seksiä. Dark Ilkka, what?